Kuka on Maria Great? Moni on ehkä miettinyt sitä. Useissa videoissa alussa kerron, kuka olen. Jotkut ovat jopa ajatelleet, että Great on niinku taiteilijanimeni tai jonkinlainen brändi, jonka olisin niinku itse keksinyt. Mutta ei ole. Great on minun ihan oikea sukunimeni. Sain sen avioliittoni kautta. Olen asunut myös vuosia ulkomailla ja ehkä juuri siksi katson Suomea hiukan toisenlaisten silmälasien kautta. Kuin ne ihmiset, jotka on aina eläneet Suomessa suomalaisina. Mutta jos minun pitäisi kertoa sinulle, kuka minä oikeasti olen, en aloittaisi ammatistani tai työhistoriastani. Aloittaisin tästä. Olen karjalainen nainen, syntynyt Pohjois-Karjalassa. Identiteetiltään olen iloinen, valoisa ja eläväinen karjalainen nainen. Se minä olen. Se on mun aito luontoni. Mutta elämäni varrella identiteettini yritettiin vaientaa. Joudun pitkäksi aikaa narsistiseen, väkivaltaiseen, uskonnollisuuteen, suhteeseen, jossa myös oli vahva uskonnollinen kontrolli. Pimeys yritti tehdä sen, mitä pimeys aina tekee. Varastaa, tappaa ja tuhoaa. Se yritti erityisesti tuhota minun identiteettini. Se yritti hiljentää minun ääneni, murtaa iloni ja tukahduttaa luovuuteni. Ja täytyy sanoa, siinä onnistuttiinkin aika pitkälle. Mutta Jumala puuttui peliin. Minun tarinani ei ole tarina siitä, miten pimeys voitti. Se on tarina siitä, miten valo, Jeesuksen valo, voitti pimeyden. Se on Maria Greatin tarina. Matka todistajana pimeydestä valoon. Profeetallisuus. Profeetallisuus merkitsee minulle hyvin yksinkertaista asiaa. Minä kuuntelen Jumalan ääntä. Ja pyrin olemaan kuuliainen sille, mitä Pyhä Henki minulle puhuu. Erityisherkkänä se on yksi lahjoistani, kuulla Jumalan ääntä, kun hän puhuu Pyhän Hengen kautta. Ja kun teen videoita, teen niistä aiheista, joista koen Pyhän Hengen minulle puhuvan. Ja mielenkiintoista on se, että jokainen video on myös minulle itselleni ilmestystä. Ja joka kerta opin jotain uutta.
Siksi tämä Royal Lifewayn YouTube-kanava ei ole vaan opetusta muille. Tämä on myös todistajan matka. Minun oma matkani Jumalan kanssa. Kun pääsin irti tuhoavasta ihmissuhteesta, tapahtui jotain ihmeellistä. Kaikki se luovuus, joka oli tukahdettuna vuosia, alkoi virrata ulos. Ei pisaroina, vaan kuin padon murruttua. Ja yhtäkkiä alkoi syntyä tauluja. Ensin tauluja, sisäisen eheytymisen tauluja. Ja niistä syntyi kuvitettuja kirjoja, kuten Beloved, The Path of the Inner Wholeness. Alkoi syntyä runoja. 2 runokirjaa juuri kivun keskeltä, narsistisesta ihmissuhteesta, sen mietteistä, ihmettelystä ja lopulla ymmärryksestä ja vapaudesta. Pursusi uusia opetuksia, videoita, kaikkea. Minulle Jumalan luovuus näkyy monessa muodossa. Taiteessa, kirjallisuudessa, runoudessa, tanssissa, maalauksessa, musiikissa, ylistyksessä, mutta ennen kaikkea ihmisissä. Jokainen ihminen on minulle aarre. Ääretön Jumalan luoma aarre. Siksi myös terapia-opintoni ovat olleet minulle merkittävä osa omaa eheytymismatkaani. Ne eivät ole antaneet minulle vain työvälineitä auttaa muita. Ne ovat auttaneet myös minua itseäni eheytymään syvemmin. Ja samalla ne ovat opettaneet minut kuuntelemaan ihmistä, kuuntelemaan sydäntä ja ennen kaikkea kuuntelemaan Pyhää Henkeä. Tänään palvelen ihmisiä kristillisenä sielunhoitajana, kirjailijana, opettajana ja taiteilijana. Mutta ennen kaikkea haluan olla se Maria Great, Pyhän Hengen kanavana, rukouksessa, kohtaamisissa ja sielunhoidossa. Minulla on myös hyvin kansainvälinen sydän. Vaikka olen nyt asunut Suomessa viimeiset 5-6 vuotta, kannan sydämelläni erityisesti suomalaisia, olisinpa sitten missä tahansa. Sydämessäni palaa yksi vahva rukous, että jokainen suomalainen kristitty ymmärtäisi, kuinka syvästi Isän Jumalan mielisuosio kuuluu hänen identiteettinsä. Olet Jumalan rakastettu lapsi. Se on sinun kutsusi. Olla yhteydessä rakastavaan isäsi, joka on luoja ja luonut sinut
suhteessa itseään varten. Sinä oot siunattu jo, jota toistan jokaisella videolla sinulle viimeisenä. Ja toivon, että sinä sen vastaanotat syvällä sydämessäsi, varmuutena ja tietoisuutena, että sinä olet jo Isän Jumalan siunattu lapsi ja hänen mielisuosionsa on sinun ylläsi ja kuuluu sinulle. Sitä ei voi ansaita, vaan se on lahja. Minulla on ollut siellä maalla Itä-Suomessa hyvin rakastava isäsuhde. Ajelin traktoria 3-vuotiaana ja istuin isin massun päällä ja se otti korvista kiinni ja parralla kutitteli mun naamaa, kun mä aina nukuin aamukahvin jälkeen. Halusin kömpiä hänen massun päälle ja vaan olla siinä lähellä. Se läsnäolo on aina ollut mun ja isin juttu. Siitä syntyy myös pohja omalle Jumalasuhteelleni. On aina jutellut Jumalan kanssa. Vaikka tietoisesti tulin uskoon vasta 30 vuotta sitten ja annoin elämäni Jeesukselle, mutta Jumalasuhde mulla on ollut aina, niin pitkään kuin mä muistan. Ja siksi Jumala on mulle niin äärettömän läheinen isi, ja puhunkin hänestä isinä, jota moni on ihmetellyt, mutta se ei ole, se on niin aitoa, se on niin totta minulle, että minun Jumalani on minun isi. Ja mä vietän aikaa aamuisin, joka ikinen aamu hänen kanssaan. Kuunnellen, odottaen. Olen vaan hiljaa ja avaudun kuuntelemaan häntä. Vois melkein sanoa, että palvelen Herraa kokopäiväisesti. Koska todellisuudessa elän hänen varassaan koko ajan ja hänen kanssaan koko ajan. Ja kaikki, mikä hänen läsnäolossaan ilmestyy ja syntyy, videot, kirjat, taulut, runot, opetukset, ne kaikki syntyvät samasta lähteestä. Siitä paikasta, jossa Maria istuu Jeesuksen jalkojen juuressa ja kuuntelee. Siellä syntyi Royal Lifeway, eli kuninkaallinen elämän tie. YouTube-kanava, joka on väylä jakaa hänen rakkauttaan, ilmestymistään, puhettaan, ihmettelyä ja mitä mä oon kuullut häneltä, niin myös toisille. Jos sinä kaipaat elämääsi valoa, totuutta, eheytymistä ja syvempää yhteyttä Jumalaan, oot erittäin sydämellisesti tervetullut mukaan matkalleni kanssani. Minä olen Maria Great ja tämä on kutsu sinulle, meidän yhteiselle matkalle pimeydestä valoon.